ollaan täällä Kouvolan Manskilla. Niin kuin näette, tää on suljettu liikenteeltä nyt aika hyvin tää paikka. Tuolla on Hesburgerin tuo iso rakennus tuolla edelleen. Hieno paikka, löytyy paljon kaiken näköistä. Niin kuin näette nyt Kouvola Agrifarmari on tuonut tänne taimia meille ihasteltavaksi koko päiväksi. Tässä esimerkiksi tästä on hyvin harvinainen lajike, koivu. Ja niin kuin näette, niin tällaisia löytyy Suomesta aika paljon. Aika paljon löytyy näitä Suomesta tänään, mutta niin kun mennään pikkasen edemmäs, hyvä seuratkaa. Täällä on muutama ihminen tullut Iitistä katsomaan myöskin, minkälainen tää homma on. Löytyy tätä meidän nokkosta. Tää on meidän kansalliskasvi. Nokkonen tässä näin. Ja kun näette, niin on hyvin... Ei pidä koskea näihin lehtiin, koska polttaa kovasti. Mutta penskana, jos tiedätte, niin kaikki on hyppinyt pienenä nokkosta, niin ei tee oikein hyvää. Tässä lukee Nokkonen. Voitte lukea siinä noin nokkelimmat innokkaammat vie sen käsistä jo. Ja hieno mies. Ja tietenkin Hesburgerin pahin kilpailija McDonald's löytyy käteni osoittamasta suunnasta 25 metriä. Tätä Manskia nyt pitkälle jatkuu tonne noin. Jos vähän nostaa sitä kameraa ohjaa, joo sinne. Sikaa pitkälle menee. Ei me kyllä jakseta. Vielä näytetään yksi tosta noin hyvin pääsiäisläheinen kasvi. Michel de Montagne eli rikkaruoho. Hyvin on kitketty. Mun mielestä mä tykkään tästä näin. Tää on hyvin tiheää. Kyllä kelpaa isukin ajalla ruohonleikkurilla tässä näin. Muutama tulppaanenkin eksynyt sinne niin ja... kyllä. Siitä nyt vielä voi lukea, että rikkaruoho. Hyvä, ei siinä. Me lähdetään ostamaan Mersuja ja muita autoja. Palata. Morjesta.